Joo, tässä taas. Sopivalla määrällä kiristystä, lahjontaa ja uhkailua saa paljon aikaan. Tässä on juttu siitä, miten Ukraina on sulkenut öljyhanan tuossa Unkarilta ja onko se Slovakialta sinänsä tämä joku ystävyyslinja kakkonen, niin kuin mikä menee Valko-Venäjältä ja Ukrainan läpi aina tuonne Unkariin ja sieltä sitten Slovakiaa ynnä muulle vastaavaan. Nyt tätä on vähän suljettu tässä vaiheessa. Eli Ukraina niin kuin on päättänyt, että hei, nyt on oikeasti tehtävä jotain. Tässä on sitten tälle Unkarin johdolle sitten mielenkiintoinen tilanne, että mitä Orbanin pitäisi nyt tehdä sinänsä. Että voi se haukkua sinänsä mutta, ja huutaa siinä, missä muutkin poliitikot. Mutta jos energiaa ei tule, niin no, sitä on vähän hankala siitä tilanteella. Tietysti siinä on siinä, että kenelle se syyn onnistuu vyöryttämään ehkä Venäjälle ja Ukrainalle sinänsä, että se estää tässä vaiheessa. Mutta Ukraina haluaa jotain vastapalvelukseksi enemmän venäläiselle öljylle. No, pakotteita, eli se varjolaivasto, mikä Venäjällä on, niin haluttaisiin kuriin sinänsä. Eli tässähän on siirtoputken kautta menee Slovakia ja Tsekkiin myös sinänsä. Unkari ja Slovakia osuus on 450 000 tonnia. Eli siinä on jonkin verran sinänsä, ja Tsekin noin 200 000 tonnia kuukaudessa. Eli nyt kun se on sitten poissa, niin no, on saatava muualta tai käytettävää varastoja sinänsä. Ja no, siinä voikin sitten tulla ongelma sinänsä. Tämä on aika mielenkiintoista sinänsä, vaikka oikeasti Venäjä käy valloitussotaa Ukrainaa vastaan, mutta öljy ja kaasu virtaa jossain väärin sinänsä. Eli tässä on tietynlaiset taloudelliset tekijät aina vaikuttaa sinänsä siitä, ei mihinkä päästään. Olihan Syyriankin verisessä sisällissodassa, niin kävi silti kauppaa polttoaineilla ja muilla tarvikkeilla aina välillä, vaikka tapettiin ihmisiä hemmetistä. Ei tässä nyt mitään silleen uutta ole. Mutta tässä on muutos, mitä Ukraina nyt haluaa tehdä. Saa nähdä, miten menee. Unkari joutuu nyt vähän miettimään, että mitäs me nyt tehdään sinänsä. Ja samoin sitten vastaava EU ja muita vastaavaa. Pistetäänkö varjotankkerit oikeasti kuriin, että sinne Tanska rupeaa tarkistamaan niitä tai jollain tekosyyllä sanoo, että hei, ne ei nyt pääse läpi ennen kuin on vakuutettu tai jotain muita tai takavarikoidaan ja muita vastaavaa. Tiedä sitten, miten Venäjä siihen reagoi. Silloin lähtisi aika reilusti näitä tuloja pois ja se olisi sitten vähän sodankäynnille vähän vaikeita. Mutta jälleen kerran jotain on muuttunut. Onko se pysyvä muutos vai enemmän, onko tämä tilapäinen varoitus vaan sinänsä vai kulissien takana kyllä merkittävästi varmasti tapahtuu tässä vaiheessa. Mutta katsotaan nyt miten käy sinänsä. No, Unkarilla on vähän vaikeuksia nyt, kun öljyä ja kaasua tai muita ei tule enää Ukrainan kautta Venäjälle, niin siinä onkin sitten mielenkiintoinen tilanne, että mitäs nyt tehdään. Ja moni varmaan miettii ja pysyy yöllä ylhäällä tämän takia tässä vaiheessa. Mutta katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Niin kuin sanoin, sopivalla määrällä kiristystä, lahjontaa ja uhkailua voi saada paljon aikaa. Tässä kaikki. Jatkoja.